Juu, iltaa vielä kerran. Tässä on kännikala lisähuomioita. Otsikolla poiskin käy. Näin kun humala syvenee ja alueestaan siirtyy Irish Creamiin, joka on viskipohjainen viisasten juoma, lienee sanottava vielä seuraavaa. Ilmasto se vaan muuttuilee. Täällä oli hiljan jääkausi. Tässä missä minä olen ja sinä olet, oli vittu kilometri jäätä. Kilometri! 1000 vitun metriä! Jäätä! Mutta nyt on lopetettava autolla ajaminen ja talon lämmittely 40 asteen pakkasessa, koska uhkana on, että kohta on vähän lämpimämpää. Jumalation! Ihan aikuisten oikeasti. Maapallo on nyt kauhuna, että ilmassa on 400 osaa miljoonassa ppm, parts per million, sitä mainittua hiilidioksidia. Aiemmin on ollut 6000-7000 osaa miljoonasta. Mutta nyt loppuu maailma. Se on loppunut. Todennäköisesti joo, taas on. Itse asiassa esimerkiksi pankuissa oikeasti on just nyt helvetin lämmin. Jotain plus 20 celsiusta huudeilla. Epätavallisen lämmintä ja ilmastonmuutoksen takia joudutaan rajoittamaan ihmisten vedenkulutusta. Yöllä pannaan vesiä poikki sillä tavalla. Se, mikä ehkä jää taas kuulematta, on se, että Etelä-Espanjassa, joka tuottaa muun muassa suomalaisten syömät tomaatit ja paprikat, yli 80% vedestä menee maanviljelyksen käyttöön. Kuluttajat käyttävät alueella reilut 10%, kymppiä rapiat 100 osasta. Maajussit käyttää yli 80%. Mutta veden puutoksen syynä on ilmastonmuutos. Ilmastonmuutos on syynä ihan kaikkeen alkaen peräpukamista ja päättyen otsarukamiin. No, eipä sillä, näillä mennään. Ottakaas, otan riipin Irlannin kermaa. Hetkinen. Mutta siis miten helvetin aivopesty pitää olla? Ja itsekin olin. Että usko, että maailma on nyt loppumassa lehmänpierujen takia maailmassa, jossa totta tosiaan Suomessa oli se vitun kilometri jäätä yhtäällä. Ja toisaalta Grönlanti nimettiin todellakin nimellä vihreä maa, kun se tavattiin viikinkien toimesta. Eikö tämä kerro, että täällä vaan on kaikenlaista säätä? Välillä ihan oikeasti Iso-Britanniassa on luisteltu jäillä ja toisinaan on viljelty viiniä. Se vaan on sitä, mikä on tämän planeetan normaali. Siihen nähden viime aikoina on ollut aika kesyt säät. Usein ajanjakso on ollut paljon rajumpia heittelyjä. Ja jos ottaa ohraleipä, jo kenties viivästynyt jääkausi seuraa, seuraava jääkausi on pian niskassa. Sitäkin pelättiin 70-luvulla, uutta jääkautta, ja sekin kyllä tulee. Olennaista kuitenkin on ymmärtää, että ihmiset, jotka kuvittelevat voimansa hallita tämän planeetan säätä, jossa on yli 100 celsiusasteen heittelyjä, voidaan kuvata monella tavalla, mutta itse päätyisin seuraavaan. Maajussi tietää, että sää ei ole omissa käsissä. Se on yläkerran kädessä. Itse voit tehdä kaiken oikein tai väärin, mutta se on sinun osuutesi. Yläkerran isäukko päättää lopun, mitä nyt muun muassa säähänkin tulee. Nämä, jotka uskovat voimansa muuttaa säätä, kuvittelevat olevansa jumalia. Minä en. Kiitos kuuntelusta.